Togemon lelukaupungissa. Nyt tiedät, miksi ne pitävät pimeydestä. Simon! Tervetuloa lelukaupunkiin. Se näyttää pehmolelulta ja vaarattomalta, mutta se on vaarallinen. Se käyttää aseenaan rakkaushyökkäystä, joka tekee viholliset onnellisiksi ja voimattomiksi. Mikä se on? Taas jokin Digimon. Älä aliarvioi sitä. Se on voimakkaampi kuin sinä luuletkaan. Se on lelukaupungin johtaja. Se rakastaa leluja ja lelut rakastavat sitä. Joten se on siis hyvä Digimon. Joo, luulisin. Minä olen odottanut sinua, nätti tyttö.